Tuonne, tuolta mä tuli, tuonne menossa. Reissu tuota pikkukeikka Alavirteelle ja Kokkolaan ja takaisin Alavirteelle. Sieltä Alavirteeltä tuota takaisin Kaustiselle. Ja tuota, tässä matka-aikana, mitä mä tulin, noita oli tosi monta Toyotaa. Mutta ne oli aika uuden tota, uuskoppasia tai niinku uuden, uusi vuosimalli yli 2000, mutta ne yli 2000 tuota vuosimallit on varmaan semmosia, että ne on niin sanotusti turkkilaisia. Ja, mutta tämä mun rakas Purelux ja Bartle Piste Corolla on 100-prosenttisesti japanilainen Corolla, eli Toyota Corolla, japanilainen vuosimallia 1991, 1.3, täysin luotettava, ei mitään niinku tuota niinku ei mitään valittamista. Oikeastaan tämä on niinku tämä Corolla, vaikka tämä on vanha, niin tämä on mun paras auto. Pitää vähän putsata noita lisää valoja, kun niin likaset. Hitsiko on muuten likaset, ravas. Ei oo enää, ai saakeli, kun on terävät. Hitso, ajovalo tuota on palannut. Ja nämä purelukset tuota vaihtaa tuota kokonaan pois. Että tuota, että mä ajattelin, että mä luovun näistä paneeleista ja tulee 6 pyöriä. Pureluksi, kolme pureluksia ja 3 eri mua niin merkistä. Mutta näin tulisi tuota, siihen, tuohon lisävalo, tuota, tulisi tuohon kilpitelineen semmoinen, niin missä on 6 mahtuu näin. Mutta tuota, tämä on 91, niin kuin sanoin äsken, niin se oikein tiedätkö, tuota, kuuluu tähän malliin, tähän lasiperään, niin sanotus lasiperään malliin ja tuota, hatchbackiin nuo karvanopat. Sitten yksi, tuota, mikä kuuluu tähän, niin kuunnelkaapa tätä. Että tuota, tämmöiseen malliin kuuluu, tai ei kuulu, mutta tiedätkö, sopii, että on vähän pakoputki rikki ja mulla on vähän rikki ja tuota, uusi maksaa 200 €, mutta se ei ole tiedätkö mitään hätää, katsastus on vasta syksyllä tai siihen mennessä. Mutta tuota, nyt ei muuta, ei auta mitään, ei, niin kuin, ei mitään muuta, kun matka jatkuu ja video tulee taas matkan varrella ja olkaa kuulolla. Olkaa, pysykää kanavalla. Tiedätte, mitä mun arkeen kuuluu ja mun matkoista tietää. Matkoihin kuuluu ja mitä niissä tapahtuu. Pysykää kanavalla. Moi. Ystävä meni käymään tuolla terveystalolla, niin mä tässä odotan autossa ja lataan puhelimen akkua, kun nytkin mä saan ladattua akkua. Kun oli tuota huono tietoa välitie, mikä meni tuolle ystävälle, niin, tuota, niin vähän noita puhelin tuota värkyytti tuota, että lataanko vai ei. Nyt tuota, tässä ollaan tässä Kokkolan vanhassa kaupungissa odottamassa tälle tien varressa, kun tuolla tien toisella puolella on tuo terveystalo, niin mä odotan sitä tässä näin. Ei näy vielä. Paljon se autoja menee noita ohi tai silloin tällä, että tuota. Ja nyt tuli tuota kaksi ilmoitusta, että kaksi matkahuollon pakettia on tuota noudettavissa. Toinen on tuo tähän Roden Wireless Go Singleen tuo kaulusmikrofoni. Sitten tuo toinen on vähän pitempi kuin tuo oma Roden tuo kierre, tuo johto,
niin se tulee suora ja vähän pitempi. Sitten tuota tulee semmoinen varustekenkä, Roden oma varustekenkä, missä on niinku kaksi jalusta paikkaa, ja joka tulee tuohon kameran omaan jalustakenkään. Ja siinä on vielä semmoinen johdolle oma onkalo, tai semmoinen, että johot menee siitä, saa kiinni siihen. Semmoisen tilasin. Ja sitten ei vaan muuta tilannut, että Roden vähän niin kuin voisi sanoa näin, tai sanonkin näin, että lisää Rodea tuli mun omaisuuden varastoon, niin se on sitä lisää Rodea. Ja Rodehan oikeasti on hyvä merkki, se on ihan piru hyvä merkki. Mulla on ollut 1, 2, 3. Tuo on niin kuin, tämä on 5 Rode. Ja kaikki on tirkulla niin piru hyviä, ihan niin kuin älyttömän hyviä, ei mitään valittamista. Ja nyt tuo paras Rode, mikä mulla on tullut, tuo Video Pro Plus. Kyllä niitä on kohta monia, on Pro, sitten on Pro Plus, niin mulla on se Pro Plus, eli uusi versio. Niin se on aivan niinku, se on niinku voi suoraan sanottua tajunnan räjäyttäjä. Ja mistä mulla on tämä ensimmäinen langaton, tämä single. Ja siitähän mä olen äärimmäisen tyytyväinen kans. Taattua Rode-laatua on ollut, niin ei ole kyllä mitään moitittavaa, että on laadukasta ja on toimivaa ja luotettavaa tuote ja merkki on todella laadukas. Että suosittelen tosiaankin Rodea. Niin tässä odotan tosiaankin tässä kadun varressa ja olisiko tämä nyt 10 minuuttia, kun se meni sinne. Tässä niin odotellaan. Ei näy vielä. Ja samalla sättään, puoli on tuossa, niin samalla sättään tässä, mutta nyt mä vähän annan, että puoli me ollaan laturissa, otapin, no 89%, että 12% vielä, niin on täynnä. En tiedä tästä, mä en tiedä, minkä tästä mennään seuraavaksi, mutta saa nähdä, tällä menee koko se jonkin aikaa nyt. Nyt on vähän nälkäkin, pitäisi käydä syömässä osaa. Tai jotain. Hitto. Pärne hui hiuko. No, jos ei muuta, niin kotona on ainakin pakastet otettu ja patonkeja, mikä on valkosipuuli ja yrtti. Niin ne laittaa uuni, jos ei ennemmin saa ruokaa, jos ei tämä muistavaisi, että haluaa tarjota mulle. Ei piräkään, jos ei halua, mutta kun on olisi mukava tarjous, mutta ei ole mikään pakko. Mutta toivottavasti mä saan tästä joku sen euron killingin tästä näin, että kolmalautalla meni. Ja en mä rahanka takia todellakaan tätä tehnyt, että kyllä mä sen auttamisen takia autoin tätä näin. Tai mulle se raha ei ole niin kaikki kaikessa. Että kyllä se auttaminen on paljon, äärimmäisen paljon enemmän lähellä sydäntä kuin se, että saa tätä näin. Että kyllä se auttaminen ja välittäminen on kaikista parasta, mitä mä tiedän. Joo. Tästä matka jatkuu, kunhan se muistava tulee. Mutta tässä odotellaan. Pysykää mukana.